Moro! Moi. Pihalle siellä. Tää mun enkkari. Tää mun auto. Sun autos? Joo. Mitä sä siellä istuit? Ollaan menossa kotia. Otetaan ne kilvet pois ja kirjoitetaan sakko. Ei voitteko olla hiljaa? Mut pysäytettiin. Kai me voidaan olla Jossain hiljaa. verot maksamatta. Pitääkö paikkaansa? Oletko se maksanut? Temperamentti. Mitä se sanoi? Ei oo maksanut. Niin, ottakas nyt tavaranne mukaan sieltä. Vittu, mä en aina kun kävele, Soni. Ala! Varo nyt! Sä voit jättää mut sinne väliin. Rauhoitu nyt! Oman autoni. Rauhoitu nyt! Kun kaveri on välissä, niin et sä nyt sitä sinne Sä ota ne kilvet irti sitten. Leitä No mä en kiinni. kuule tähän enää mitään ruumivettä. Mulla on vähän uudempiakin altaa kuin tällaisia vitun ritsoja. Ei tää nyt riehumalla parannetta asioita. Ota se koko poskuri irti sitten. Jumalauta, kilvet lähtee. Osaatko sä nyt alkaa käyttäytymään? Niin, se on mun auto! Hyppää tonne autoon nyt. Niin, Ne saa takaisin kun ne verot maksaa. Sinäkö ne maksat? Älä Mä kävele. olen ne maksanut, mä oon kyllä kertaalleen. Voisit ton kameran nyt ottaa vittua, että mä oikeasti... Lähes sinne autolle. Näytät vaan hassulle, kun huuat siinä. Mikään homma ton äijän kanssa ei toimi. Mä oon mennyt sen kanssa vittu heinäkuussa naimisiin, että vittu ei tarvi mennä tuonne vittu peille.